Sanotaan, että asiat kehittyy kahdella tavalla. Joko kriisin tai johtajuuden kautta. Jolle ei ole johtajuutta, jäljelle jää kriisi. Mutta mieluummin tietenkin sen johtajuuden kautta. Ja kun me puhumme tämän päivän modernista turvallisuudesta, mikä siis mahdollistaa esimerkiksi digitaalisen liiketoiminnan, ja kun lähes kaikki digitaalinen toiminta on tänä päivänä läsnä meidän arjessamme, niin se tarvitsee nimenomaan johtajuutta. Johtajuutta hyödyntää näitä digitalisaation mahdollisuuksia, siihen liittyvää turvallisuutta, siihen liittyviä myös eettisiä valintoja. Turvallisuus näyttäytyy tänä päivänä yrityksissä kilpailuedun lisäksi ja luottamuksen rakentamisen ohella ennen kaikkea johtajuuskysymyksenä. Johtajuutta tarvitaan toki aurinkoisina päivinä suomalaisessa yhteiskunnassa, yrityksissä, liiketoiminnassa, mutta erityisesti silloin, kun kaikki ei mene suunnitelman mukaan. Täydellistä turvallisuutta ei ole koskaan ollut, eikä tule koskaan olemaan. Syystä tai toisesta, tahallisesti tai tahattomasti aiheutuneena, me tulemme kohtaamaan erilaisia häiriö- ja poikkeustilanteita. Mutta kun niissä osataan toimia oikein, eli on sitä resilienssiä, niin itse asiassa tutkimukset osoittaa, että pörssikursseja oikeanlainen kriisijohtamistoiminta itse asiassa vahvistaa. Eli sen sijaan, että kriisi nähtäisiin merkittävänä ikävänä asiana, niin kun siihen on varauduttu, kun on mietitty vaihtoehtoiset keinot, kun on pohdittu sitä, että miten viestintä järjestetään ja niin edespäin, mutta ennen kaikkea kun on resilienssiin liittyvää johtajuutta, niin se on liiketoimintaa jopa vahvistava asia. Digitaalinen turvallisuus ja turvallisuus ylipäätänsä kuuluu meille kaikille. Se on aivan keskeinen osa tämän päivän liiketoimintaa, maineenhallinnan, jatkuvuuden hallinnan ja luottamuksen rakentamisen näkökulmasta. Mutta se tarvitsee johtajuutta. Ennemmin tai myöhemmin jokainen yritys, jokainen organisaatio tulee kohtaamaan häiriötilanteen. Miten valmiina teidän yrityksenne on tähän tilanteeseen?